Apua. Tuko tänne. Nyt jos se tulee yhtä lähemmäs, niin minä lähden tästä. Meillä ei ole vettä. Ei ole. Nyt mä lähden. Tuokse vähän vettä, jos sulla on jano? En tiedä, aika nuori taidat olla, kun on tollanen ihan No, terve. Sähän tulit siihen ihan viereen. Häh? Wow. Terve. Hyppäsit sitten kädelle. Se on mun kädellä. Mitä helvettiä? En tiedä. Meiks kattoo mitä siellä on? Niin, vettä. Onko Sulla on ollut janoa. Niin, ollut niin kuuma. Mitä sä oot Tuukalle katsoa? No miten menee?